Skate cool, skeittaa kolesti. Oppitunti osa 4, the manual, manuaalaaminen. Eli siis manuaali. Se on hienoa esim. Temppujen päätteeksi, joita en kyllä osaa vielä. Ja sitten siis tässä heilissä riippuu oman maun mukaan. Voi olla vaikka täällä, jos tuntuu hyvältä, ja näin, jos tuntuu hyvältä. Mä nyt tykkään pitää jossain tässä. Siis vähän niinku tossa tail turnissa, selkääntymisessä. Eli siis vauhdissa laitat näin jalan, lähes kaikki painot, mutta et pysy tasapainolla takatrukeella. Ja sitten noin, siitä tasapainottelet vain vauhdissa. Ja sitten on myös nousumanuaali, jota en osaa. Siis, Se on tietysti jokaiset mielipidejuttu, että se on helpommin nousmanuaali, mutta eivät sitten tail manuaali.